Tervetuloa Viiniklubille. Mä oon Henri Nyberg, Pihlajiston Viiniklubin puheenjohtaja ja tänään me puhutaan Burgundin valkoviineistä. Ja jos katsoo esimerkiksi Alkon myydyimpien viinien listaa, niin sieltä löytyy aika monta Chardonnay-pohjasta viiniä. Ja jos haluaa juoda maailman parhaimpia Chardonnay-viinejä, niin silloin kannattaa katsoa Burgundin suuntaan, että sieltä on alun perin peräisinkin tämä Chardonnay-rypäle ja siellä on tehty sitä satoja ja satoja vuosia ja ne on erittäin hyviä. Ja Burgundissa on 4 eri laatuluokitusta ja me käydään nyt läpi nämä eri laatuluokitukset, että sitten kun olette Alkossa tai netistä ostatte viinejä, niin tiedätte miten valitsette eri laatuluokan viinejä. Ja aloitetaan vaikka tällaisella regional level viinillä. Ja tässä lukee vaan pullossa Bourgogne, eli näissä rypäleet voi tulla ihan mistä tahansa Burgundin alueelta. Ja tällaisia viinejä kun valitsee, niin kannattaa valita hyvältä tuottajalta. Ja tässä on esimerkiksi Louis Latourilta tällainen viini, joka ei ole kovin kallis, Alkosta 15 €, tämmöinen puolipullo. Ja tää on erittäin hyvä, jos vaikka paistaa voissa vähän lohta ja suolaa päälle ja sitten avaa tämmöisen pullon, niin sit saa todella hyvän illallisen. Sitten siirrytään vähän niin kuin spesifimpään alueeseen. Tämä on niin sanottu village level, eli tämä on niin kuin tietyn kylän alueelta tulleet kaikki rypäleet. Ja tässä nämä on tullut tämmöisestä pienestä Lugny-kylästä, joka on itse asiassa vain 7 kilometrin päässä tämmöistä kylästä, jonka nimi on Chardonnay, eli siellä missä tämä rypäle on alun perinkin tullut, niin sieltä. Ja tämä on sama tuottaja Louis Latour. Ja tämäkään ei ole kovin kallis, tämä on noin 23 € Alkossa. Ja tämä on myöskin erittäin hyvä valinta, että jos haluaa vain tutustua, ei tarvitse heti ostaa näitä superkalliita pulloja, niin silloin kannattaa tähän valita. Ja kannattaa myös kiinnittää huomiota sitten tuohon vuosikertaan, eli jos tykkää niin kuin vähän freeshimmeistä viineistä, jossa on niin vähän hapokkuutta, niin silloin nämä vuosikerrat parittomat vuodet, eli 2017, 2019, 2021 ja 2023 on hyviä valintoja. Ja sitten taas, jos tykkää vähän leveämmästä ja vähän tämmöisestä ehkä tummemmista mausta, niin silloin taas noi parilliset vuosikerrat niin on ehkä sulle parempia. Sitten siirrytään vähän niinku premium-viineihin. Tässä on Hubert Lämyltä tämmönen Premier Cru-viini Saint-Aubinista. Ja nämä on sitten jo hiukan kalliimpia viinejä. Nämä on sitten ehkä juhlaan tai erikoisen tapahtumaan. Ja tää on esimerkiksi sitten jo noin sanotaan 60 € saattaa olla tämmöiset pullot, ja näitä Suomessa Alkossa valikoima aika pieni, eli jos niin näitä haluaa vähän enemmän katsella, niin silloin kannattaa ehkä nettikaupoista ulkomailta katsella. Ja sitten siirrytään lopuksi ihan niin kuin parhaista parhaimpaan. Tässä on Chablis-alueen Grand Cru-viini, ja näiden tuotanto on koko Burgundin tuotannosta vain 1%. Nämä on ihan niin kuin huippuviinejä Burgundin alueelta. Ja näissä niin kuin myöskin näissä Premier Cruissa on niin kuin palstan nimi myös tässä alla. Ja tämä on esimerkiksi tullut Preseur's-palstalta tuolta Chabliksesta. Ja näissä tosiaan se luokitus on sillä palstalla eikä tuottajalla. Eli mikä tahansa tuottaja, joka tuottaa viiniä tähän tietyn palstan viineistä, voi luokitella sen Grand Cru-viiniksi. Ja se pätee myös sitten näissä Premier Cru-viineissä. Ja itse asiassa tässä Village Level viinissä, niin tässäkin on nimetty tämä palsta. Ja kannattaa suosia aina näitä viinejä, joissa on tämä palstan nimi. Tässäkin lukee tämä Les Genévriers, joka on sitten tämä palstan nimi. Ja silloin kun odotetaan joku tietyn palstan viinejä, niin silloin tulee vuosikertaerotkin todella hyvin esiin. Koska silloin kun sä ostat sen tietyn palstan viiniä, niin vaikka ostat 2 peräkkäisen vuoden viinejä, niin sä huomaat siinä ison eron, koska niin kun ne viinirypäleet on tullut ihan prikulleen samasta paikasta ja ne on usein tehty jopa prikulleen samalla menetelmällä, niin silloin se ainoa ero, mikä siinä on se vuosi, jolloin toiset vuodet on ollut lämpimämpiä ja sateisempia, toiset taas on ollut kylmempiä ja saattanut olla kuivempaa, niin se on sitten vaikuttanut tosi paljon siihen makuun ja se on yksi syy, miksi ihmiset tykkää tosi paljon näistä Burgundin viineistä. Ja näillä neuvoilla pääset varmasti alkuun Burgundin valkoviinien kanssa. Kiitos.